Tervetuloa uuden jakson pariin. Tällä kertaa tarkastellaan vapaa-uinnin potkuja ja tiedettä niiden takana. Monesti meidän käsitykset asioista saattaa perustua johonkin luettuun tai kuultuun asiaan, ja sen yleistäminen ja päivittäminen on saattanut jäädä vähän vajaalle, koska tutkimuksen seuraaminen jatkuvasti on aika lailla aikaa vievää. Ja jos sitten on tuntunut, että on löytynyt semmoinen tieto, joka on loogista, niin me saadaan sitten jäädä siihen ajatusmaailmaan eikä sitten tarkastella kriittisesti sitä sen enempää. Nyt kuitenkin sukelletaan vähän syvemmälle tonne tutkimuksen ja liikkeen maailmaan ja katsotaan, mitä me tänä päivänä tiedetään sekä tutkimuksen kautta että sitten tuolta meidän tutkimusohjelman selvitystyön kautta tässä, kun uusia hypoteeseja rakennellaan. Saatot jo huomata, että uusia nimiä tai uusi nimi ja uusi logo on tullut. Tästä kerroin jo aiemmin tuossa lyhyessä videossa, joka löytyy tuolta kanavalta. Jos olet siitä kiinnostunut, niin käy kurkkaamassa se sitten vaikka tämän jälkeen. Mutta nyt perehdytään potkuihin ja niiden maailmaan. Ei pystytä toki välttymään siltä, että pitää tarkastella uintia myös kokonaisuutena, mutta sehän nyt ei tässä yhteydessä haittaa yhtään mitään. Mä rakensin tämän tutkimustarkasteluosan sille, että käydään näitä tutkimuksia läpi. Nostin sieltä otsikon, vähän keskeisempiä asioita ja sitten laitoin tuonne QR-koodin teitä varten, että voitte aina pysäyttää ja katsoa sitten QR-koodin kautta sitten tämän tutkimuksen. Valitettavasti nyt ei ollut niin paljon aikaa, koska aika lailla kaikki nämä tutkimukset löytyy minulta itseltäni. Osan on saattanut kyllä maksaakin, mutta osa sitten löytyy myös ihan ilmaisversioina tuolta netin syövereistä, mutta että ihan en kyllä kaikkiin löytänyt semmoista ilmaisversiolinkkiä, mutta että teillä on nettikäytössä, niin pystytte sitten sieltä kyllä tarkastelemaan itse omalla ajalla sitten vielä sukeltamaan pikkasen syvemmälle, jos kiinnostaa. Mutta lähdetään liikkeelle vuodesta 1975. Wasser julkaisi tuolloin ehkä tunnetuimman vapaa-uinnin käsien jalkojen välistä yhteistyötä käsittelevän tutkimuksen, ainakin itselle, joka on sitten jäänyt niin kuin elämään ja vaikuttanut varmaan tuohon niin kuin harjoitteluun kaikista eniten, eli jalkojen roolia hyvin pitkään, ehkä jopa tänä päivänä vielä osittain on pidetty vähän pienenä, ja tänä päivänä kuitenkin sitten ymmärretään, että ilman jalkoja ei ole kokonaissuoritusta. Mutta tässä tutkimuksessa todettiin, että noin 90% on käsien vaste sitten tuosta uintinopeudesta, ja näin ollen jaloille jäisi vaan se 10%, eli aika hyvin pieni siivu sieltä kokonaisuudesta, jolloin on saatettu ajatella, että no, ehkä me panostetaan sitten enemmän joko tuohon kokonaisuintiin tai sitten käsiin ja käsivetoihin enemmänkin. Samanlaiseen loppupäätelmään päätyi aikoinaan Hollander ja muut vuonna 1988. Aikaa meni jo reilusti huomattavasti enemmän eteenpäin, ja heidän havainnoissaan todettiin, että maksiminopeudessa jalkojen osuus oli noin 11,7%, ja siellä wattimäärissä aika isoakin heilahtelua sitten suuntaan ja toiseen ollut kokonaisuudessaan. Tässä vaiheessa kuitenkin haluan nostaa esiin, että vasta 1985 Krakovetski kirjoitti syklistä liikettä selittävän Spinal Engine teorian, joka on hyvin, hyvin tärkeä tuolle niin kuin ylä- ja alaraajojen välisen yhteistyön ymmärrykselle. Ja siinä sitten 80-90-luvuilla hän sitä nosti enemmänkin pintaa, ja sitten sitä on myös pyritty niin kuin muiden tutkimusten kautta ymmärtämään vielä enemmän, mutta se on ehkä omasta mielipiteestä niin jäänyt
pikkasen liikaa taustalle, mutta sitten täytyy ymmärtää, että kokonaisymmärrys rakentuu hyvin pieninä paloina, ja sieltä tulee sitten pikkuhiljaa lisää ja lisää, että me saadaan muodostettua isompi kuva, joten on tietyllä tavalla ihan luontaistakin, että valitettavasti hienot teoriat tai tutkimustulokset saattavat välillä jäädä liian vähälle huomiolle, mutta sitten ehkä jossain vaiheessa nousevat uudestaan pintaan. Keskinen komi 90-luvulla 1992 nosti erittäin tärkeitä huomioita käsien ja jalkojen välisestä yhteistyöstä. Eli jalkojen lisäämisellä oli huomattava merkitys vetopituuteen, eli siellä aina kovemmissakin vauhdeissa jopa 11 senttimetriä saatiin vetopituutta lisää, mikä on kyllä aika merkittävä lisäys jo sitten aina yksittäiseen vetoon, eli jalkojen osuus tosi tärkeä sitten siinä kokonaisuudessaan. Eli tässä päästiin jo sitten kuitenkin jo käsiksi siihen, että joku tärkeä yhteys näillä olla, mutta että mitä se on, niin pikkuhiljaa sitten selviää lisää. Pikkasen eteenpäin, toi on itse asiassa 2000, mutta löytyy myös 1999 listattuja merkintöjä. Collet ja muut julkaisi sitten, mikä oli taas tärkeä osavaihe, tällaisen kuin Index of Coordination, jolla käytännössä niin kuin mitataan ja tarkastellaan käsien välistä koordinaatiota, mutta sitten samaan aikaan samassa tutkimuksessa huomasivat, että varsinkin taidokkaammat, eli käytännössä tason noustessa uimarit vaihtavat tällaisesta tahdistuskoordinaatiosta sitten muihin koordinaatiomuotoihin, onko se sitten opposition tai superposition, jompikumpi näistä malleista. Katsotaan vähän myöhemmin, mitä nämä sitten niin kuin loppujen lopuksi tarkoittaa. Ne tulee ehkä ihan pienkin, en muista mihin ne laitetaan. Eli koordinaatio vaihtuisi, ja tämä on aika yleistä, ja oma teoria tällä hetkellä on se, että uinnissa kun tullaan tällaista hyvin määrällisestä harjoittelusta, johon liitetään sitten ihminen, jonka pyrkimyksenä on aina taloudellistaa omaa liikettään, mutta se ei tarkoita, että se olisi suorituskyvyllisesti aina järkevää, niin sitten taas tahdistaminen, eli käsien tällainen vaiheittainen käyttö, pikkasen auttaa niin kuin pitkissä treeneissä, helpottaa sitä selviämistä ylipäätään treeneistä, mutta siinä on se haaste sitten taas samaan aikaan, että me opetetaan erilaisia hermotus- ja liikemalleja, kun sitten taas mitä tulisi käytettyä siellä kisoissa, jolloin harjoittaminen perustuu puhtaasti kestävyyssuorituskykyyn, mutta liikesuorituskyky ei taas kehity eteenpäin, mikä sitten lopulta määrittää sen kuormituksen ja on sinällään haastava. Eli koneisto tuolla kropan sisällä on kunnossa ja jaksaa painaa menemään, mutta sitten vauhdit ei välttämättä pääse nousemaan riittävän koviksi. Yes. Ja sitten tosissaan saatiin toi uusi metriikka siitä, että pystytään tarkastelemaan, että mikä se näistä on, näistä käsien välisistä koordinaatiosta. Eli hyvin, hyvin tärkeitä huomioita taas sitten ymmärtääkseen käsien jalkojen välistä koordinaatiota. Seifert ja muut teki myös samanlaisia huomioita siitä, että käsien välinen koordinaatio muuttuu nimenomaan justiin tästä tahdistavasta koordinaatiosta sitten muihin koordinaatiomuotoihin. Ja näin ollen tavallaan vahvistivat jo aiempaa. Eli siellä tapahtui ja sitten huomattiin myös, että muuttamalla frekvenssiä ja vetopituutta niin auttaa, ja koordinaatiota, niin se auttaa löytämään sen optimaalisen tekniikan ja sitten tietenkin vauhdin sille kyseiselle uimarille. Eli tässä vaiheessa jo niin kuin
tiedettiin, että pitää pelailla näillä muuttujilla ja sillä kehon koordinaatiolla, jotta päästään sitten optimaaliseen tulokseen. Tässä siis kuvattuna toi tahdistuskoordinaatio. Eli siinä toinen käsi odottaa, kun toinen palaa veteen, lähtee pikkasen aiemmin liikkeelle, mutta että aika vahvasti tuolla edessä. Ja tämä on siitä haastava liikemalli, että siinä joudutaan niin kuin tietyllä tapaa jatkuvaan kiihdytykseen tuon nopeuden osalta, koska siellä aina pääsee nopeuskäyrä pikkasen laskemaan, kun se toinen käsi lähtee jo palautumaan ja toinen ei ole vielä aloittanut propulsiota, vaikka jalat siellä tekisikin töitä. Tästä on myös huomattu nyt viime aikoina, että tähän saattaa päätyä sekä kontralateraaliset että ipsilateraaliset uimarit. Eli varsinkin ipsilateraalisilla, joilla on vielä hyvin omanlainen tuo koordinaatiomalli käsien väliltä, eli se ei edes mene mihinkään näistä aiemmin 3, mitä mainittiin, niin jos siellä alkaa tällaisella uimarilla tahdistusta näkymään, niin se yleensä kielii sitten myös muistakin haasteista siellä kehossa pidemmällä sitten kineettisessä ketjussa kuin vaan se, että siellä olisi joku haaste sitten siellä hartiatasolla tai edes sitten niin kuin tuolla keskivartalossa. Ja sitten kun hypätään taas pitkä välimatka tässä välissä, on ollut useita tutkimuksia, eli ihan kaikkia en nyt tähän ottanut mukaan. Niissä on vähän samankaltaisuuksia. Myös niitä tulee osaa sitten vielä tuolla vähän myöhemminkin. Tai sitten jos edelleen on niin kuin tuolla tarkastelutavalla, mitä käytettiin tuolla 1900-luvulla, että tarkastellaan, että minkälaisen niin kuin hyödyn ne tuottaa siihen nopeuteen, niin kuin ylä- tai alaraajat, niin se ei oikein sitten taas näiden kehittyvien tutkimusten kautta ja hypoteesien niin kuin kautta ole oikein enää järkevää tarkastella sillä vanhalla tavalla, koska meidän ymmärrykseen pitää mennä loppujen lopuksi niin kuin eteenpäin. Mutta 2020, en osaa kyllä lausua pätkääkään, mutta sanotaan nyt, että Mesensio ja muut teki hyvin tärkeän tutkimuksen, jossa päästiin sitten jo tällaiseen Index of Inner Limb Coordination, eli päästiin tarkastelemaan niin kuin käsien ja jalkojen välistä koordinaatiota, eli mitä siellä tapahtuu. Hyvin tärkeä. Siellä on esimerkiksi nähty, että 65% edistyneimmistä uimareista verrattuna tämmöiseen amatööriuimareihin niin käytti tällaista raajojen välistä synkronointia, kun se amatööripuolella sitten, eli tällaisilla voisi sanoa vaikka kuntoilijoilla, niin oli 95%, jotka eivät käyttäneet. Ja käytännössä tämä tarkoittaa sitä, että kädet ja jalat kummakin kyllä liikkuu, mutta että kädet ja jalat tekee erikseen töitä, jolloin niin kuin keho ei pelaa yhteen kauhean hyvin. Ja sitten tuolla myös huomioita siitä, että jos käsivedot otetaan pois siitä kokonaisuudesta, että jätetään pelkät potkut, niin se on taas niin kuin vaikuttanut sitten tuonne potkufrekvenssiin ja sen potkun kokoluokkaan, joka sitten on näyttänyt, että näiden kahden välillä on merkitystä. Ja tämä on silleen myös hyvä huomio, että meillä on tosi paljon vaikeuksia, eli että hyvin yleistä tietoa on esimerkiksi tänä päivänä se, että, että uimareiden pitäisi potkia kumpaankin suuntaan, mutta tänä päivänä oikeastaan kukaan ei vapaa-uinnissa esimerkiksi pysty ottaen huomioon myös ihan maailman kärjen, niin ei pystytä potkimaan kumpaankin suuntaan, kun ne kädet tulee siihen mukaan, eli aletaan häiritsemään tavallaan sitä liikkeen tuottamista. Eli ne häviää siellä ja se pystytään ihan todentamaan sillä, että lasketaan niitä liikesuunta-aikoja ja ylöspotku vapaa-uinnissa on monesti passiivinen. Ja se näkee ihan siinä liikkeen toteuttamisessa, mutta myös siinä, taas siinä niin kuin liikeajassa
kokonaisuudessa, eli alaspotku on aina reippaampi ja ylöspotku on vähän passiivinen. Palataan siihen vielä, että miksi näin yleensä on. Yes. 2023 Roig ja Lopes sitten nostivat myös tiettyjä huomioita esimerkiksi siitä, että selkäuinnissa on paljon yhtenäisempää niin käsien ja jalkojen välinen työskentely kuin vapaa-uinnissa. Ja tämä on itse asiassa ihan totta äsken, kun mainitsin tämän, että on vapaa-uinnissa niin kuin hankala uimareilla kokonaissuorituksessa saada sitä ylöspotkua toimimaan, niin selkäuinnissa tässä kuitenkin ollaan edistytty paljon jo niin kuin pidemmälle. Ja jännä nähdä sitten, että miten näissä sitten käy, että onko selkäuinnin aikakehitys tulevaisuudessa parempaa kuin vapaa-uinnin, tai napataanko vapaa-uinnin sitten kiinni siitä, että niin kuin keskeisistä kehityskohdista ja heikkouksista, mitä tänä päivänä vielä uimareilta niin kuin yksilötasolla, mutta myös yleisesti tunnistetaan, niin jännä nähdä sitten sitä. Vapaa-uinnissa myös hengitys on ollut se, mikä on vaikuttanut tai vaikuttaa hyvin paljon siihen koordinaatioon, eli sillä saattaa tulla sieltä niin kuin hengityspuolelta tehdyllä käsivedolla, niin siellä saattaa tulla siihen käsivetoon niin kuin poikkeamia, eli se ei ole niin kuin propulsioltaan tai pituudeltaan tai muutenkaan, eli frekvenssiltä ja vetopituudeltaan samanlainen kuin sitten se toinen puoli. Tämähän pystytään korjaamaan kyllä sillä, että jos saataisiin hapenotto synkronoitumaan ylävartalon kierron kanssa identtiseksi, mutta silti monesti tänä päivänä, kun me vielä opetetaan vapaa-uintia, niin me puhutaan pelkästään niin kuin monesti pään kääntämisestä sivulle, kun meidän pitäisi vaan niin kuin saada siinä vartalokierron aikana se pää kääntymään sen vartalon mukana. Eli sitten enemmän korostaa sieltä niitä juttuja. Ja sitten on todettu vielä, että potkut auttavat stabiloimaan kehoa. Ja tätä on tullut itse asiassa muissakin, ne tulee tuossa vielä myöhemmin. Ja sitten samassa symposiumissa julkaistiin tämä meidän tutkimus, jossa sitten tuotiin esille nämä ipsilateraalinen ja varsinkin ipsilateraalinen ja kontralateraalinen koordinaatio, ja niihin perehtyminenhän tässä nyt sitten on menossa, ja se ymmärryksen luominen siinä, että miten uimarit on yksilöllisiä ja mitkä ne on ne lähtökohdat sille, että mistä ne sitten tulee. Siitä pääsette kanssa QR-koodilla liikenteeseen. Muutamia juttuja, mitä koordinaatiosta vielä sieltä pystytään nostamaan esille, on Reini Haljadin tärkeä työ aikanaan tuolla ja 84 jo julkaistu, mutta sitten aina tänne 2000-luvun puolelle vaikuttanut tietenkin hän, mutta että sieltä löytyy jo noita selityksiä siitä, että mitä siellä niin kuin voisi tapahtua. Eli hyvin on edistytty, mutta sitten kuitenkin jääty, eli pitkän aikaa kestänyt kuitenkin tämä edistyminen sitten kokonaisuudessaan, että ollaan tuotu sinne selityksiä lisää. Tai McCliskey on monelle tuttu paksu raamattu, Swimming Fastest, niin sieltäkin voi katsoa sitten. Toki kirjailija itse on ehkä todennut, että moni näistä kirjan sisällöistä on jo auttamattomasti vanhentunut, eli sillä lailla sitten kriittisesti tarkastella kuitenkin tätä sisältöä, mutta tällä lailla sitä käy, uutta tutkimustietoa tulee ja ymmärrys laajentuu, niin tiedon on pakkokin päivittyä. Ja sitten useimmat uinnin ammattilaiset, Consilman 68, Lawrence 69, Watkins ja Gordon sitten taas 23, eli aika isolla aikaikkunalla niin on tuotu esiin yleisesti heidän töissään, että potkujen rooli erityisesti niin kuin vartalon vakauttamisessa on hyvin merkittävä, mutta lähdetään sukeltaa vähän syvemmälle, että mitä se vakauttuminen on ja mistä se sitten loppujen lopuksi tulee. Tässä on nyt
kuvattuna sitten sekä kontralateraalinen että ipsilateraalinen tapa uida vapaa-uintia. En nyt muista, löytyykö kanavalta jo syvempiä selityksiä näille. Varmaan pitäisi näistäkin tehdä videot, jotta se ymmärrys alkaa niin kuin kasvamaan. Olen pitänyt luentoja eri ammattiryhmille tai ammattilaisille, varsinkin liikunta-alan ammattilaisille näistä. Ja niitä ehkä voidaan sitten tuolta alkaa tekemään, kun tätä vapaa-aikaa saadaan hyödynnettyä. Nopea kertaus kuitenkin silleen, että kun me katsotaan käden veteen tuloa, niin kontralateralisella uimarilla se alaspotku tapahtuu ristikkäisellä jalalla, ja sitten kun katsotaan taas ipsilateraalista uimaria, niin käden tullessa veteen saman puolen, eli ipsilateraalinen jalka potkaisee alaspäin, ja siellä ne liikelogiikat on hyvin erilaiset. Kontralateraalinen pystyy hyödyntämään erilaisia potkurytmejä, eli suhteessa käsiin, niin siellä voi olla nämä hyvin perinteiset 2, 4 ja 6 tahti potkut, eli tuohon käsivetosykliin, kun kumpikin käsi pyörähtää ympäri, niin se tulee joko 2, 4 tai 6 potkua, mutta voi tulla myös 1 potku. Tämä on huomattavasti harvinaisempi koko maailman tasolla, mutta se on kuitenkin mahdollista, ja se on tärkeää ymmärtää se yksilön keho, sen toimintatapa ja logiikka, millä se liikkuu, jotta me pystytään sitten maksimoimaan se. Ja 1 tahtipotkullakin pääsee ihan näköjään ainakin pidemmissä matkoissa tuonne maailman huipulle, että ei mitenkään huono. Ipsilateraalinen uimari sitten taas, koska siellä ei niin kuin rotaatioliikettä ja spiraaliliikettä ei tapahdu, vaan toi keho menee niin kuin kokonaisuutena, eli keinutaan enemmänkin puolelta toiselle, niin ipsilateraalinen uimarikin pystyy käyttämään eri potkutahteja, mutta jos me mietitään niin kuin suorituskykyä varsinkin, niin 6 tahtipotkua, koska siellä ei ole sitä ristikkäisyyttä olemassa, niin 6 tahtipotkut on siitä tärkeää, että tällainen uimari tarvitsee sen niin kuin potkujen jatkuvan tuen myös sinne muihin vaiheisiin käsivetoa, eli tuohon veteen tuloon, tuohon missä toi vasen käsi on hartian alle ja lopputyöntöön, tukemaan sitä, jotta saadaan stabiloitua sitä kehoa, koska jos siellä vähennetään potkuja, niin todennäköisyys sille, että muotovastus alkaa uimarilla lisääntymään, ja se ei ole kauhean ideaalia sitten taas, kun me mietitään niin kuin suorituskykyä, että vastus alkaa lisääntymään, ja sitten alkaa taas niin kuin haasteet kasautumaan. Ja ipsilateraaliselta uimareilta en ole löytänyt vielä yhtäkään, joka ei käyttäisi 6 tahtipotkua riippumatta siitä uintimatkan pituudesta. Että kyllä se aina siellä niin kuin 6 tahtipotkut on olemassa. Käsien välisestä koordinaatiosta tuossa tulikin jo näitä, eli sieltä tuli toi catch up, pamahti ruudulle tuossa jo aiemmin, eli tahdistava koordinaatio, sitten opposite, mikä on tuossa kontralateraalisen yläpuolella, ja sitten superposition, joka on sitten aika lailla tämmöinen vastakkainen vähän tuulimylly, mikä sprinttiuintiin aikanaan on tullut. Eli toinen käsi on siellä jo lopputyöntövaiheessa, kun toinen käsi tulee veteen. Kun taas sitten ipsilateraalisella uimarilla, niin tasan tarkkaan 1 koordinaatiomalli käsien välillä. Ja tämäkin taas johtuu siitä, että miten se keho niin kuin operoi, koska sillä ei ole sitä ristikkäistä liikettä olemassa, niin turvaudutaan tuollaiseen, jossa ollaan pikkasen tuon opposite-koordinaation, eli mikä olisi kontralateraliselle hyvin tyypillinen, niin pikkasen siitä jo ollaan edellä, eli ollaan tuossa vähintään jo hartia alla menemässä, eli ei haeta mitään pitkältä tuolta otetta, vaan saadaan se tuonne jo hartian alle, koska sitten lähdetään siitä jo kiertymään taas vahvasti käden tullessa veteen sille samalle puolelle kehoa, niin tuossa on vaarana sitten, että niin kuin sanoin, että jos ipsilateraalinen uimari alkaa tahdistamaan, niin siellä
sitten tulee taas ongelmia siinä propulsion tuotosta, eli aletaan painaa varsinkin liian aikaisin veteen, jonka kautta väsytetään sitten taas niitä käsiä, ja se on tosi huono sille niin kuin nopeuden tuoton hyötysuhteelle noin yleisesti. Mieluummin jopa enemmän tuonne superposition suuntaan kuin se, että se jäisi kauheasti tuonne hartian etupuolelle kokonaisuudessa. Ja tämä totta kai vaatii sitten niin kuin kädellä paineen hallintaa, se vaatii keskivartalolta ominaisuuksia ja sitten tietenkin potkuilta ominaisuuksia, jotta se kokonaisuus toimii. Eli taidollisesti vaatii asioita. Aiemmin on sitten tehty tuossa muun muassa tuon QR-linkin kautta pääsee tämmöiseen Mike Bottomin selitykseen Athlete Approved tilille, jossa vapaa-uinnin eri juttuja eri tapoja kuvattiin tällaisilla termeillä, eli siellä oli tällainen shoulder driven freestyle, jossa lantio oli hyvin stabiili ja sitten se voimantuotto tapahtui sieltä hartioista ja aika pitkälti tällaiseen niin kuin sprinttiuintiin hyödynnyt tapa. Sitten oli hip driven freestyle, jossa taas sitten sieltä niin kuin lantiosta saatiin sitä apuja siihen käsivedon tuottamiseen, joka tietenkin sitten lantiosta lähtien heijastuu liikeheijastuksena tuonne raajoihin aina jalkaterään asti, eli käytännössä potkuksi. Sitten taas tällainen kolmas kuin body driven freestyle, eli sitten siellä enemmän niin kuin käännytään sen akselin mukana kokonaisuudessaan, eli käytetään sitä koko kehoa, ja siellä on hyvät selitykset Mike Bottomilla tuossa linkin kautta, voit painaa pausea ja käydä sen kurkkaamassa tässä välissä, että miksi näitä on tehty ja mihin nämä on silloin aikanaan perustuneet. Ja edelleen valideja juttuja, kuitenkin tänä päivänä pystytään tunnistamaan, että sekä shoulder-driven että hip-driven on kontralateraalisen uimarin tapoja käyttää sitä, ja sitten taas body-driven on enemmän ipsilateraalinen, koska siinä liikutaan niin kuin puolelta toiselle. Voisin tässä vaiheessa näyttää, mä tein tällaisen, tai pohdin teille tällaisen demonstraation käyttämällä syömätikkuja. Katsotaan, jos me saan ne tuohon näppärästi eteen. Eli tässä kuminauha kuvastaa lantiota, ja sitten ohuempi pää kuvastaa jalkoja ja paksumpi pää kuvastaa hartioita. Tässä me päästään näppärästi selostamaan muuten 4D-taso liikeanalyysissä ja ymmärtämään, että miksi tietyt liikemuodot on rytmisesti identtisiä. Jos me käännetään tämä kaveri niin kuin pystyasentoon, eli jalat jää tänne alle ja sitten hartiat jää tänne päälle, niin kontralateralisella ihmisellä, kun ristikkäinen jalka heilahtaa eteen, niin myös ristikkäinen hartia heilahtaa eteen, jolloin saadaan tällaista niin kuin rytmistä liikettä toteutettua. Mutta sitten kun me käännetään se vaaka-asentoon, kun me mennään vapaa-uintiin, niin sama asia. Ja tässä onkin tosi tärkeä huomio sit niin kuin potkuista, eli meillä on yleinen käsitys siitä, näin ainakin itse koen, että moni tämän niin kuin tietää, että olisi niin kuin yleistä tietoa, että olisi tarkoitus potkia kumpaankin suuntaan, ja me herkästi korostetaan tätä, mikä on hyvä asia, esimerkiksi kun tehdään pelkkiä potkuharjoituksia. No sitä, mitä me ei monesti tiedetä, että tällainen niin kuin lonkan ojennus, eli ylöspotku, niin on äärimmäisen vaikea ihmiselle toteuttaa. Eli yleensä vaatii ominaisuuksia, jota meillä ei ole, ja pystytään ehkä tuossa, niin kun se on kovin eriytetty, että siellä on pelkät jalat, älkää kiinnittäkö huomiota tuonne hartioihin vielä, kun pelkät jalat liikkuu siellä, niin pystytään ehkä saamaan silleen, että okei, nyt se toimii mahtavasti. Mutta heti kun siihen lisätään kädet mukaan, niin siinä vaadittaisiin sieltä kineettiseltä ketjulta erilaisia ominaisuuksia. Yleensä tällöin se alkaa heikkenemään, siellä turvaudutaan enemmän isometrisen työn sijasta dynaamiseen lihastyöhön, eli polvinivel alkaa koukistumaan enemmän ja sitä kautta tulee sitten kuormitusta myös sinne keholle.
Mutta jos me tarkastellaan nyt niin kuin yleisesti mekaniikkaa, tämä on semmoista edistyneen mekaniikan selittämistä, toivottavasti mahdollisimman yksinkertaisesti, ja toivon, että tämä nyt resonoi teille tavalla tai toisella. Mutta jos me mietitään potkuliikettä, ja jos siellä on häiriintymätön kineettinen ketju jalkateristä hartioihin, ja lantio on tietenkin tämä musta mölkylä tässä keskellä, niin me saadaan luotua kontralateralisella uimarilla spiraaliketjun kautta hartiakiertoa sieltä potkuista. Ja nyt mikä on tosi tärkeä huomio, että jos ne voimat kohtaa siellä jalkojen kesken, eli me saadaan niin sanotusti puristavaa liikettä, eli puristetaan jaloilla toisia vastaan, tuotetaan samanlainen voima sekä ylös- että alaspotkussa, niin ne tavallaan kumoaa toisensa täällä lantiotasolla, mikä tarkoittaa sitä, että lantio pysyy automaattisesti paikallaan, eli sitä ei tarvitse niin kuin erikseen stabiloida sitä lantiota, mutta jos se kineettinen ketju toimii ja se liike jatkuu aina sieltä sinne hartioihin asti, niin me saadaan jaloista tuotettua hartiakiertoa. Eli me saataisiin niin kuin taas yksi lisäelementti sinne vauhdin tuottamiseen, jos tämä paketti toimisi. Hyvin herkästi kuitenkin esimerkiksi ihan vaan lihasepätasapaino, joka voi olla niin kuin, etureisien ja takareisien täällä puolella, etureisien ja takareisien lihasepätasapaino, niin saattaa vaikuttaa siihen, että kontralateraalisella uimareilla on lantio kipannut joko lievästi tai voimakkaasti eteenpäin, joka katkaisee sen kineettisen ketjun. Ja näin ollen se voima ei enää välity. Se myös heikentää, koska lantio kun on kipannut, niin iso pakaralihas herkästi jää vähän heikolle käytölle, joka tarkoittaa sitä, että silloin kun täältä ei lähde voimaa, niin reidet ottaa vallan. Ja kun reidet ottaa vallan, niin silloin me turvaudutaan dynaamiseen lihastyöhön, joka lisää kuormitusta, ja se tiedätte sitten, että miten siinä käy. Kisa starttaa, lähdetään liikkeelle, jalat pystyy hetken pysymään mukana, vähän riippuu, että kuinka paljon niitä käytetään, ja minkälainen matkakin sitten on. Mutta pikkuhiljaa siellä alkaa niin kuin kuormitus lisääntymään, ja kun jalat lopulta tippuu kyydistä, kuvaillaan myös, että jalat kuoli, eli jalat ei enää jaksanut, niin sitten se alkaa myös näkymään siellä ylävartalossa ja yläraajoissa, ja vauhti vaan, eli nopeus alkaa tippumaan sitten lopulta. Eli jos me saataisiin toimiva kineettinen ketju, niin me pystyttäisiin myös aistimaan ja siirtämään sitä voimantuottoa suoraan sinne hartioihin. Ja näin ollen, jos me tarkastellaan noita aiempia teorioita tai liiketapoja, niin tuolla shoulder-driven freestyle ja hip-driven freestyle, niin niissä ei itse asiassa ole mitään eroa, jos meillä olisi uimareita, jotka pystyisivät tähän. Eli periaatteessa me mietitään, niin sprinttiuinti ja pitkän matkan uinti on kontralateraliselle uimarille yksi ja sama, jos siellä olisi riittävästi ominaisuuksia. Eli lantio stabiloituisi automaattisesti ilman, että se tarvitsee niin kuin stabiloida erikseen, ja silti me saataisiin sieltä lantiosta, eli saataisiin tämä hip-driven tapa uida sitä vapaa-uintia, ja sieltä päästäisiin tuottamaan liikettä sinne hartioihin, eli saataisiin tämä shoulder-driven sitten myös mukaan. Ipsilateraalisen uimarin tapaa, eli siellä on niin kuin, ymmärrätte, että siellä on saman puolen hartia on ylhäällä, kun samaan aikaan saman puolen jalka on ylhäällä käden tullessa veteen, saman puolen jalka potkaisee alaspäin. Eli mä en nyt pysty oikein tästä demonstroimaan, koska mun pitäisi taivuttaa näitä tikkuja. Mä epäilen, että nämä menee poikki, jos mä lähden tästä oikein voimakkaasti taivuttaa. Mutta toinen puoli kehosta venyttää etuketjua, ja kun toinen puoli kehosta venyttää takaketjua. Eli sitten taas me mietitään niin kuin toiminnallisia ketjuja ja sitä elastista energiaa siellä ja sen hyödyntämistä, niin se on taas ipsilateraaliselle uimarille hyvin erilainen ja vaatii jo aika korkean tason niin kuin kehon hallintaa ja kehon tuntemusta
eli proprioseptio pitää olla aika korkealla tasolla. Eli voisin kuvitella, että huippuuimareilta tällainen kyvykkyys löytyisi, kun sitä lähdettäisiin sieltä niin kuin kaivamaan. Että jos me halutaan lisää voimanlähteitä, niin pystyttäisiin turvautumaan sitten noihin pitkiin toiminnallisiin ketjuihin, jotka jatkuu aina niin kuin jalkaterästä tuonne hartiaan ja sitä kautta käteen. Mutta pikkasen erilainen ei pysty ihan niin selkeästi selittämään. Toivottavasti ei mennyt ihan ylitse. Aiemmin tänä vuonna Pariisin olympialaista julkaisin noin 4D-analyysit, jossa sitten käsiteltiin erityisesti noita koordinaatiomalleja, mutta sitten myös kytkeytyviä raajoja. Ja niin kuin siinäkin analyysejä esitellessä kerroin, niin sanoin, että tänä päivänä uimarin valinta koordinaation mallista perustuu myös herkästi siihen meidän aiempaan ymmärrykseen, eli justiin näihin, mitkä oli äärettömän hyviä, eli nämä hip-driven freestyle, body-driven freestyle, ja varsinkin naisilla nähdään ipsilateraalista koordinaatio tuolla niin kuin vielä lisääntyvästi matkan lyhentyessä, niin se on loogisesti järkevä valinta. Mutta nyt kun me jatkossa päästään sitä tarkastelemaan sitä, että mikä on se vaatimustaso kineettiselle ketjulle ja siellä tapahtuvaa voimantuottoa, mikä oikeasti on sitten se niin kuin omaluontainen koordinaatio, eli saadaanko me kontralateraalista koordinaatiosta vielä enemmän irti, jotta me päästäisiin sitten saavuttamaan vielä niin kuin korkeampia tasoja tuolla uinnissa. Eli tässä kun katsotaan tulevaisuuteen, niin ei ehkä Los Angelesin olympialaisissa, mutta ehkä Melbourneissa voitaisiin nähdä sitä, että nähdään uimareiden saavuttavan ihan uusia rajapyykkejä, koska sitten kun saadaan tämä kineettinen ketju toimimaan, eli puhutaan monesti siitä, että ei ole niin kuin yhtä ideaalista tekniikkaa, ei olekaan, koska siellä on myös yksilönsä, mutta siellä on tietynlaisia niin kuin määrittäviä tekijöitä ihmisen kehossa, joita on tosi tärkeää niin kuin tunnistaa ja niiden kautta sitten mennä eteenpäin. Niin optimaalisin, niin kuin, ei optimaalisin, vaan tehokkain tapa liikkua vedessä kyllä löytyy. Ja se on itse asiassa tuo kontralateraalisen uimarin 4 pisteen kytkentä, jossa kaikki 4 raajaa kytkeytyy toisiinsa. Jos tuostakin katsot noita analyysejä, niin kun siellä on nuo rajojen väliset koordinaatiot tai niin käden tullessa veteen kytkeytyneet raajat, niin yhtään 4 ei vielä tällä hetkellä löydy. Eli sillä puolella meillä on vielä niin kuin matkaa edettävän. Muutamia juttuja, mitä potkujen tehokkuudessa on otettava huomioon. Ensinnäkin alaraajojen pituus, jos palataan taas näihin syömätikkuihin ja kuminauha kuvaisi lantiota, niin mitä pidemmät ne alaraajat on suhteessa ylävartaloon, niin tämähän me tiedetään, että sinne tulee huomattavasti pidempi vipuvarsi, jolloin jos tänne lisättäisiin kuminauha tänne toiseen päähän, ja mä yrittäisin täältä lantiosta niin kun liikuttaa näitä tikkuja, niin huomattavasti raskaampaa kuin sitten, että jos on lähempänä, niin taas huomattavasti kevyempää liikuttaa niitä jalkoja. Eli alarajojen pituus on tosi tärkeä huomioida, kun me yksilöllisesti niin kun katsotaan niitä ominaisuuksia, mitä siihen vaaditaan, ja ehkä tarkastellaan sitä koordinaation mallia ja minkälaisia noita potkutahteja siellä voitaisiin hyödyntää suhteessa tietenkin myös siihen toistomatkaan. Niin siinä suhteessa myös on tosi tärkeää ymmärtää sitten lonkkanivelen liikestabiliteetti. Tarkoittaa sitä, että miten siellä lonkkanivel asettuu, onko se sisäkierrossa, ulkokierrossa, vähän vinossa, eri lailla kummallakin puolella, että mitä siellä tapahtuu, eli pääseekö sieltä niin kuin liike virtaamaan vastuksettomasti, jos nyt näin voitaisiin sanoa, eli jos siellä on vaikka lantio kipannut toisella puolella eteenpäin, niin sieltä ei ihan niin herkästi sitten taas lantioseudun lihakset pääse niin kuin liikuttamaan alaraajaa, mikä vaikuttaa sitten siihen voimantuottoon loppupeleissä. Sitten lantioseudun lihasten voimantuottokapasiteetti, esimerkiksi lonkan koukistajat, ojentajat,
ja sitten takareisi vielä omanaan siellä niin kuin mainittu, mutta jos me katsotaan vaikka eri lajien urheilijoita ja tällaista yleistä ehkä niin kuin voimaharjoittelun tilaa, niin meillä on tällainen, en nyt sano, että niin kuin kaikille yleistettävä, mutta semmoinen yleisesti tunnistettava asia on monesti se, että lonkan ojennusta tehdään huomattavasti isommalla vastuksella kuin, anteeksi, lonkan ojennusta tehdään, sanoinko mä niin, lonkan ojennusta tehdään huomattavasti isommalla vastuksella kuin lonkan koukistusta, jolloin saatetaan tehdä vaikka hyvin suosittua hip thrust-liikettä, jossa tanko tulee lantion päälle, yläselkä tulee penkille ja jalkapohjat maassa ja työnnetään lantiota sieltä suoraksi. Tehdään sitä isoilla painoilla, mutta sitten samaan aikaan treenataan lonkankoukistajilla niillä pienillä kuminauhalenkeillä, joiden vetolujuus on noin keskimäärin 8 kiloa, ja yleensä vielä siellä niin kuin lihaksen, niin kuin, kun lihas on niin kuin lyhimmillään, missä se voiman tuottokyky on myös niin kuin isoimmillaan, jolloin meillä on herkästi tällaisia saattaa ohjausharjoitusohjelmiin niin kuin pesiytyä tällaisia epäbalansseja niin kuin jo valmiiksi, mutta sitten tänä päivänä, kun katsotaan ihmistä yleisesti, mutta sitten tällaisissa syklisissä liikemuodoissa, niin takareisi on ehdottomasti yksi heikoimmista lihaksista sekä voimatasoltaan, mutta myös niin kuin toiminnallisesti. Ja musta tuntuu, että meille ei kenelläkään ole tällä hetkellä vielä oikein täysin käsitystä siitä, että mikä se takareiden voimataso tulisi olla. Se yksi ongelma siihen liittyen on esimerkiksi se, että me nähdään takareisi pelkästään niin kuin polven koukistajana, kun sitten taas takareidella on paljon muitakin rooleja, ja niitä pitäisi pystyä niin kuin harjoituttamaan, mutta tätä ei yleisesti oikein näe, että me saataisiin rakennettua sinne kapasiteettia, jotta vaikka niin kuin uimareilla olisi mahdollista siihen ylöspotkuun. Kineettisen ketjun liikehallinta ja voimantuotto vaatii sit niin kuin isometrisen lihastyön voimatasoja sinne ja sitä kautta sitä hallintaa, eli se koko kineettinen ketju aina vaikka lantiosta niin kuin jalkaterään toimii, että siellä ei ole heikkouksia matkan varrella, jotka sitten näkyy liikehäiriöinä tai ongelmina. Tutkimukset ovat osoittaneet, että mä varmaan tästä ehkä teen jonkun oman juttunsa, mutta ainakin 2 tutkimuksessa on jo todettu, että syklisessä liikkeessä raajojen liike tulisi tapahtua isometrisen lihastyön avulla, ei dynaamisesti. Niin meillä on herkästi potkuihin liittyen tällainen niin kuin tehoajattelu, että nyt tehokkailla potkuilla mennään, ja se tarkoittaa sitä, että mennään aika korkean intensiteetin harjoitteilla, mikä on sinällään hyvä, palataan siihen varmaan tässä jossain kohtaa vielä lisää, mutta sitten se niin kuin, siitä jää tavallaan tarkastelematta se, että miten me saadaan säilytettyä se liikeaskelfrekvenssi niissä potkuissa ja miten se niin kun, liike tapahtuu, että onko siellä kuinka paljon dynaamista lihastyötä, joka kasvattaa kuormitusta, joka ei sitten taas niin kun sen suorituksen kannalta ole kauhean fiksua, koska on hankala rakentaa semmoista kestävyyssuorituskykyä, joka pystyisi niin kun, hallitsemaan sitä kuormitusta, mitä ihminen pystyy kovimmillaan niin kun, tuottamaan, varsinkin vedessä, missä on tuo vesi vastustavana tekijänä. Sitten on tärkeää huomata liikkeen lähtökohta, voimantuottokyvykkyys, kyky ylläpitää frekvenssiä. Mä aiemmissa jaksoissa olen puhunut esimerkiksi syklisen liikkeen voimantuoton eri tasoista, ja oliko niitä peräti 5 kappaletta, niin lähtien aina sieltä niveleliikestabiliteetistä. Eli on tärkeää huomioida, että onko sillä kyvykkyyttä sillä uimarilla oikeasti tuottaa semmoisia potkuja, mitkä palvelee sitä kokonaisuutta vai ei. Potkujen keskinäinen vastavoima, mitä tuossa jo käsiteltiinkin, eli saataisiin sitä niin kuin puristusta, mutta valitettavasti monesti se takareisi on aika heikko, ja herkästi meillä etureidet niin kuin
kuormittuu enemmän ja tätä nähdään sekä kontralateraalisilla että ipsilateraalisilla ihmisillä, että sitten kun ne etureidet on sieltä kuormittunut huomattavasti paljon enemmän, ne alkaa myös sitä kautta kuormituksen kautta niin kuin kiristymään entisestään. Ja vaikka kontralateraalinen on taipuvaisempi lantion eteenpäin kippaamiseen, niin tämä onnistuu myös ipsilateraalisilta ihmisiltä. Ja se yleensä tietää ongelmia sitten siellä alarajojen voimantuotossa. Yes. Käsien ja jalkojen keskinäinen frekvenssi. Eli tutkimuksessa on myös todennettu, että käsien ja jalkojen välinen frekvenssi pitäisi täsmätä keskenään. Että tietenkin, jos me halutaan sieltä niin kuin ominaisuuksia niin kuin hartiakiertoon, käden vastavoimaan tuotettuna, niin tietenkin näiden pitäisi niin kuin palvella toisiaan ja toimia niin kuin synkronoituna. Et tietenkin sitten ne potkujen tahdit, varsinkin kontralateraalisilla uimareilla, on merkittäviä, että käytetäänkö me 2-tahtipotkua, 4-tahtipotkua vai 6-tahtipotkua, ja miten niissä sitten pääsee. Mutta tässä esimerkiksi, kun sprinttiuinti alkoi yleistymään, ja siellä on välillä menty aika hurjillakin niin kuin frekvensseillä, että jos katsotaan niin kuin, käsivetoa minuutissa, niin siellä saatetaan mennä jopa niin kuin 130 frekvensseillä kisaa läpi. Ja jos mietit, että lisäät siihen ne potkut, joita pitäisi tulla siinä vaiheessa melkein tai useimmiten 6-tahtipotkuna, joka tarkoittaa, että se on niin kuin 1:3, eli 3 kerrottuna 130 olisi 390, niin siitä voi jokainen lähteä koittamaan, että minkälainen tämä frekvenssi jaloille olisi. Melkein itse toteaisin, että lähestulkoon mahdoton kenelle tahansa uimarille. Taas jos tarkastellaan vaikka pyöräilyä, niin pyöräilyssä on yleisemmin todennettua, että 100 frekvenssi on ollut monesti se optimaalisin, jolloin se olisi käytännössä 300, joka on jo niin kuin huomattavasti paljon hallitumpi. Jos me halutaan ne hyödyt sieltä jaloista niin kuin maksimoida sinne ylävartalolle ja siihen nopeuden tuottamiseen, niin sitten ne jalat kyllä kannattaisi olla siellä mukana. Eli sen takia käsien ja jalkojen välinen frekvenssi on tärkeä. Tuossa jo aiemminkin on todettu, kineettisen ketjun toimivuutta voi rajoittaa lihas epätasapaino, esimerkiksi eteenpäin kipannut lantio, ja se taas poistaa tiettyjä lihaksia sieltä tai heikentää ainakin niiden toimintakykyä, jolloin se näkyy sitten automaattisesti siellä niin kuin raajojen liikkeessä. Tähän loppuu vielä 4 huomiota treeneihin. Tästähän me voitaisiin puhua päivät pitkät, ja koulutuksia nyt kun ollaan kehitystyössä tässä vaiheessa, eli saadaan sitä konkretiaa ja voidaan alkaa niin kuin kouluttamaan ihmisiä sekä liikesuorituskyvyn, mutta luonnollisten koordinaatiomallien kautta. Se, että sä pystyt tunnistamaan koordinaatiomalleja, sä pystyt laskemaan yksilöllisiä niin kuin voimantuottoarvoja, joita pitää esimerkiksi kriittisille tukilihaksille niin kuin saada. Ja sitä kautta esimerkiksi, että pystytään laskemaan jo, että minkälainen se pitäisi se frekvenssi tai tavallaan voiman tuottoraajoissa olla, jos se on käsissä tämän verran, jotta päästään tätä vauhtia, eli päästään sinne yksilötasolle, kun sitten mittaillaan ihan noita raajojen osapituuksia ja lisätään ne sinne yhtälöihin mukaan. Korostan kuitenkin sitä, että se tunne on edelleen tärkein uimareilla, ja kaikki tämä tiede sillä takana on enemmänkin niin kuin ohjaava tekijä, jotta me saadaan ohjattua se uimari mahdollisimman lähelle sitä omaa optimaalista pistettä, mutta loppujen lopuksi sen uimarin pitää niin kuin sen kehon tuntemuksen kautta löytää itselleen se optimaalisen. Se kyllä näkyy sitten siellä kellossa, kun se alkaa löytymään, mutta se myös niin kuin rakentaa sitä uimarin kokonaisuutta. Mutta treeneissä, kun mennään potkuja, niin muutamia asioita, mitä sinne olisi hyvä huomioida. Eli potkusarjoissa olisi hyvä huomioida potkufrekvenssit
ja toistoajat. Eli se, että jos käsien välinen koordinaatio on vaikka 85, jota voisi käyttää vaikka 200 metrin vapariin, niin sitten samaan aikaan jalkojen keskimääräinen frekvenssi olisi 255, jolloin sitten vaikka, jos mitä potkusarjaa nyt ikinä mennäänkään, sitten nähtäisi sieltä, että okei, se pystyy tasaisesti pitämään, mutta sitten myös toistoaika sen takia, että kun havitellaan niin kuin yli 100 liikeaskeleen frekvenssejä, niin siellä herkästi ne alkaa niin kuin tippumaan, jos se kapasiteetti ei vielä riitä. Niin eli käytännössä sitä saatetaan niin kompensoida sillä, että pienennetään potkua, mikä on sitten ongelma, koska se voiman tuotto siellä raajassa vähenee, jolloin sitten jos mietitään sitä kokonaissuoritusta, niin se vastavoiman tuotto sille raajalle vähenee, jos ei se pysty se raaja niin kuin tuottamaan riittävää vastavoimaa sille alaraaja ei pysty tuottamaan riittävää vastavoimaa sille yläraajalle, niin se ei oikein, se menettää taas niitä ominaisuuksia sieltä taustalta. On myös huomannut semmoisen muutoksen valmentajien puheissa esimerkiksi siitä, että kun he tekee potkuharjoitteita, ei nyt ketään nimetä erityisesti, mutta että varsinkin tuolla, jotka valmentaa noita maailman huippuja, niin tykätään teettää paljon niin kuin korkean intensiteetin potkusarjoja. Ja tämä on itse asiassa ihan oikea suuntaus, mutta sitten ne pitää ne frekvenssit vaan siltä edelleen huomioida. Koska jos me katsotaan pelkästään kelloa, niin sitten taas niin kuin frekvenssin kuvaajassa tapahtuu sellainen, että se singahtaa ylös, eli päästään hyvinkin korkealle, mutta toistomatkan loppuessa se todennäköisesti laskisi alas. Ja jos tämä on se niin kuin käytettävä logiikka, niin näinhän tulee käymään myös kisoissa. Kisa lähtee käyntiin, päästään hyvin näppärästi ylös frekvensseissä, jalat tukee vielä käsiä, mutta sitten ne alkaa sitä tulemaan alaspäin, koska siirrytään enemmän dynaamiseen lihastyöhön, ja sitten kun jalat lähtee pois, niin se kädet alkaa väsymään, ja siitä se vauhti alkaa tippumaan. Toinen huomio, älä pakota uimaria tai itseänsä tiettyyn ajattelumalliin. Eli nostetaan sitä yksilöllisyyttä tässä kohtaa esille. Eli ei ajatella, että kaikkien pitää potkia 6-tahtipotkua. Että jos se nyt näyttää, että se uimari on niin kuin äärettömän tehokas sillä 2-tahtipotkulla, totta kai sä voit tehdä sille niin kuin kisan loppuvaiheeseen harjoitteita, jossa sitten käytetään, että jos on vaikka pitkän matka uimari, niin että käyttää sitten myös niin kuin isompia potkutahteja. Mutta jos näyttää siltä, että no tolle jopa tuo yksi tahti tai 2 tahti niin kun vaan sopii todella näppärästi, niin anna mennä ennemmin sillä. Sitten jos tietenkin haluat niin kun syvempää analyysiä, että minkälainen koordinaatiomalli on ja niin poispäin, niin sitten pitää turvautua meidän apuun tuolla Santasportin Lapin urheiluopistolla. Olet vaan yhteydessä ja saada analyysejä tehtyä. Triathlonistien hyödyt, isometrisen voimantuoton kehittäminen, eli kun kerroin jo tuossa aiemmin, että syklisessä liikkeessä raajojen lihastyön tulisi olla isometristä, niin myös sitten sinne juoksuun tarvitaan sitä isometristä voimantuottoa, jolloin nämä käytännössä palvelee niin kuin ristikkäin. On kuitenkin hyvin ymmärrettävää, että triathlonistit ei välttämättä kauheasti jalkoja halua käyttää, eli tässä on nyt vähän 2 polkua valittavana, että joko mä todella alan niin kuin panostaa näihin potkuihin, jolloin niiden kuormittavuus on niin pieni, että mä pystyn kyllä hyvin potkimaan vaikka 6-tahtipotkulla läpi sen uintimatkan, tai sitten mä jätän ne jalat hyvin vähälle tai kokonaan pois ja panostan sitten taas sinne niin kuin käsien työhön ja sinne niin kuin vetosarjoihin. Eli pitää vaan sit valita, että kumpi. Räpylöitä sopivasti, eli räpylät mahdollistaa sen niin kuin kuormituksen noston siellä raajan ääripäässä, eli sen vaatimuksen sinne lantion voimantuotolle. Ne myös auttaa tunnistamaan sitä liikkeen tuottamista, että tapahtuuko liikkeen tuottaminen enemmän reisilihaksilla vai lantioseudun eli pakaralihaksilla esimerkiksi. Ja sitä kautta päästään sitten eteenpäin. Mutta on tosi tärkeää, että päästään myös siihen luonnolliseen tilaan, koska
jalkaterä on monesti siellä räpylän sisällä ja se ehkäisee sitä niin kuin veden tuntemusta siellä jalkaterässä, jolloin myös sitten pelkästään ilman räpylöitä potkiminen, potkuharjoitukset olisi tärkeää. Ja sitten tietenkin se häiriötekijän lisääminen siihen, että progressoidaan niitä potkusarjoja eteenpäin niin, että siellä tulee sitten häiriötekijä. On se sitten vaikka käsien jonkunlainen rytmittäinen liikuttaminen, ei välttämättä siinä normaalissa niin kuin tavassa, että se voi olla erilaisilla. Käyttäkää mielikuvitusta. Muut välineet, erilaisia välineitä on ihan tavallisia tennissukkia tai sitten tällaisia verkkosukkia, mitä saatetaan niin kuin käyttää, ja niissä monesti on tällainen, että no nyt on rankkaa, niin nyt tulee tosi hyvä juttu. Valitettavasti suorituskyvyn kannalta niin kuin ihan vaan siihen rankkuuteen perustaminen ei palvele kauhean hyvin, mutta näillä välineillä on kuitenkin tarkoituksensa, eli siellä häiritään pikkasen, voidaan häiritä pikkasen sitä voimantuottoa ja sen lähtökohtaa, jolloin voidaan niin kuin katsoa, että jos on jo edistynyt uimari, niin sinne voidaan tällainen häiriötekijä asettaa, joka sitten lisää sitä haastetta, että lähteekö se liike edelleen lantiosta vai siirtyykö se johonkin muualle. Eli sitä taidokkuutta ja liikehallintaa sitten parannetaan sen kautta. Kuten mainitsin, niin pikkuhiljaa ollaan pääsemässä myös kouluttamaan sitten näissä asioissa, eli varsinkin liikesuorituskykyä, mitä se tarkoittaa, mitä on voiman eri kerrokset syklisessä liikkeessä, mitä on koordinaation mallit, miten mä tunnistan niitä uimarilta, mitä ominaisuuksia näihin koordinaation malleihin sisältyy. Näette tuossa taustalla pari diaa, mitä tullaan käyttämään, niin tässä on nyt aika monenlaista menossa. Siellä on MC Maxin, eli uuden suorituskykymetriikan laskentakaavan kehittäminen on taustalla. Kevätpuolella mun pitäisi päivittää tuo liikesuorituskyvyn teoria, koska sinne on hyvin paljon lisäyksiä tulossa, ja se tulee jo semmoinen 2.0-versio. Sitten siellä on kaiken näköistä kirjaprojektia ja muuta, ja eikä tietenkään vähäisimpänä sitten toi meidän tutkimustyön alaisen AST-ryhmän päivittäisvalmennus, mitä meillä on 9 allasta 4 kuivaa tai jotain sinne päin, niin on tässä vähän kortilla toi aika, mutta että pyritään sekä niin kuin eri tarpeisiin, on se sitten tuonne taidon opettamiseen tai suorituskyvyn kehittämiseen, niin tuomaan sitten noita koulutuksia. Ja minusta olisi kauhean näppärä, jos meillä syksyllä esimerkiksi olisi jo sitten tarjottavaa sen puolesta, mutta toivotaan, että päästään eteenpäin. Noin. Jos tuli kysymyksiä, niin pistä kysymyksiä tuohon alapuolelle tai sitten suoraan mulle, jos haluat käydä henkilökohtaisempaa ja vähän pidempää keskustelua aiheista, löytää apua sitten sinne, niin ei nyt kauheasti ole resursseja, mutta että jos on oikein akuutti tarve jonkun liikeanalyysin tuottamisella, niin sinne varmaan voidaan katsoa, että saataisiko sinne raivattua kalenterin sen verran tilaa, että tällainen analyysin teettäminen sitten jollekin yksilölle sieltä onnistuisi. Käy katsoa muitakin videoita, jos tämä oli sun ihan eka video. Toivottavasti saan ja ehdin tekemään näitä tässä vielä lisää. Jos haluat pysyä päivittäin kartalla, niin sitten käy tuolla linkkarin puolella. Jos olet sitä mieltä, että haluaisit tehdä jopa yhteistyötä eri aiheissa, niin paina sieltä Connect-nappia, tai sitten jos haluat vaan seurata, että mitähän se nyt taas on mennyt postaamaan, niin paina follow sieltä puolelta, niin pysyt sitten kärryillä, että missä mennään. Aikamoinen pläjäys, toivottavasti pysyitte hereillä, jaksoitte katsoa tänne asti, mutta mielenkiintoista asiaa, niin toivottavasti oli hyödyllistä. Moikka!